ei tässä nyt ihan koko talveen pelkästään traktoreita on ruuvattu, että tässä nyt on vähän lumitöitäkin tehty. Taitaa nyt viimeiset lumet vielä pois. Joku ihmettelee, että lumenajo on semmoista kivaa ja mukavaa hommaa, niin tuossa näkee kun Olli heittää nyt muutama kauhallisen, niin tosiaan tässäkin on tämmönen poka, niin se ajattaa aina nää keväällä viimeiset kasat pois, niin siinä lähtee ihan helvetisti hiakkaa ja paskaa mukana tuossa lumessa, niin se on ihan järkeväkin ajattaa tälleen vielä pois. On kyllä hyvä toi Valtra, tuossa kun toi 160 litrainen pumppu, niin käy toi kuormaa ja aika hyvin. Hyvin kyllä tossa. Joo, mut tämmönen homma vielä keväällä. Just lyötiin vehkeet lavalle ja sit loppuu tää talvi siihen ja ruvetaan. Voidaan sitä joutuu vielä auraamaan, mutta tuskinpa kun järvet sulaa, niin kyllä se rupee lämpiin toi ilma niin paljon, että vähän on etuakselista, vähän rasvata tuota etuakselia tosta. Pikkusen kääntää sitä siinä, saa olaka-akseli pois ja laittaa. Joo, mutta ei mitään, tää on nyt talvikausi, saadaan pakettiin tän, tuolla on vielä toinen kasa, niin sen jälkeen nyt on homma klaari. Joo, nyt on maalatut eturenkaat jo paikallaan. Tulee hyvän näköinen. Siinä on takarenkaat maalattuna, niin ne menee seuraavaksi paikalleen. Niin sopii vähän paremmin toi valkoinen väri kuin keltainen tähän traktoriin. Kun on isot renkaat ja valkoinen vanne, niin tulee kyllä hyvän näköinen tästä. No täälläkin on ledit paikallaan ja kaikki. Niin rupee valmistuun siitä. Tääkin menee varmaan keväällä kaverille vuokralle tää kone, kun on vähän koneita vähän, niin mä tein mitä yhdessä kyllä joutaa vuokralle. Joo, ei kyllä se siinä onnellinen hemä ja hieho ekaa kertaa poiki, niin kyllä se äkkiä nostaa sonnivasikka päätään pystyyn, että ei tarvittanut. Hyvin lähtee nuoleen siitä emää, niin tässä kännykällä kuvaa, että jos äänenlaatu on vähän huono, niin älkää ihmetelkö, kun ei ole kameraa ollut mukana. Niin. Mut siitä se uusi elämä alkaa. Alkaa toi vielä tämmönen hauska lehmä, kun pitäisi olla Herefordi, mutta se on melkein valkoinen. Mut emä on, poika on kyllä ihan ruskea. Toi on nyt niinku minuutti sitten poikinut, niin pää pystyssä ja koittaa jo jaloilleen. Niin kyllä ne on kovia elukoita. Sehän on joku sanoo, että näähän on niinku petoeläimiä lehmät, että niitä on pakko päästä jaloilleen heti, muuten ne ei pärjää siinä. Että. No, ei siitä taas lähti. Uusi elämä alku. Siinä on taas aamulla poikinut. Siinä oli sen verran vähän haasteita, että ei mennä lähteä tulemaan, vaikka on vanha lehmä, niin jouduttiin vähän auttaa kätilöhommia niin sanotusti siinä oli, niin, mutta hyvin sekin lähti siitä. Nyt me jo tyytyväisenä. Tänään on tosiaan 4 vasikkoa tullut tänään, että ihan hässäkkä ollut tän päivää, että tossa on kolmas vasikka, mikä on tänään tullut ja vanhalla lehmällä kanssa. Ja missähän se yksi
No se oli, onko se toi, mutta huomenna saa rupea lätkiä jo korvamerkkiäkin paikalla ja rupea ilmoittelemaan. Aina täytyy katsoa, että onko utareet puhtaat, että onko käynyt juomassa. Niin kuin näkee, niin on puhtaat, niin on juotu. Niin. Se on vasikalle toi ternimaitoon. Se on ihan aina oo, että se saa sen ensimmäisen muutaman tunnin aikana ternimaitoa. Se saa ton emän ternimaidossa bakteerikannan, tän navetan bakteerikannan vastaan, että se ei tuu sillä automaattisesti, että mitä nopeammin, no nyi, ootko ylpeä emä nyt? Mitä nopeammin se sen saa, niin sen paremmin sen pienempi prosentti silloin saada mitään tautoja sitten muuta vastaavaa. Että kyllä se täytyy se hygienia olla hyvä. No tää nyt poiki aamulla sillä, että oli ainoa märkä kohta koko navetassa, niin tää vanha rouva päätti sen poikia siihen niin kun taas kuivitettiin uudestaan. Niin. Mutta siinä oli varmaan hyvä. No kyllä nää tästä hyvin menee, kun siellä toinen imemässä. Niin, onko hyvä niin? Hyvin hoidat. Joo. Nyt se on niinku vanteet maalattu ja nipussa, niin täytyy kyllä sanoa, että siitä tuli kyllä aika maukkaan näköinen. Maukkaan näköinen kaiken kaikkiaan, että aina huoletaan sisällä tässä ottaa, kun mä otan huomenna vaikka pihalla sitten, niin sopii toi valkoinen ja sininen kyllä aika hyvin väri kyllä siihen nähden, kun se oli semmonen maalit lähtenyt ja muuta, niin nyt tossakään ei kauheasti näy toi kattoputki, mutta tuo Jasse tuossa pitää tulla tänne kuvaan, niin kuvaan se, kun on vähän pimeä illalla, niin saa valot pois, niin näkee miten se vilkuttaa. Niin. Kyllä se kummasti muuttaa tämmöisen 10 000 tuntia etutraktorinkin ulkonäköä, kun sitä vähän annetaan maalia. Että aikaahan tähän meni aika paljon, mutta ei tähän kyllä ihan mahdottomia rahaa mennyt kaiken kaikkiaan. Että tää on nyt vähän kun lumihommaa ei ole ollut kauheasti, niin tarvittanut keksiä jätkille semmoista hommaa, että menee aikaa paljon, mutta vähän rahaa, niin tää on just semmonen projekti ja peilitkin kaikki paikallaan ja uudet peilit ja muuta, niin kyllä tää tästä mun silmään on ainakin ihan helvetin hyvän näköinen nyt niin no ja en mä tiedä, minä sen omistan, niin tarviiko se kenenkään muu silmään näyttääkään miltään muuta. Semmoinen. Joo, pojat rupes tuohon toiseenkin tekee ton kattoputken. Mikä aikaisemmin tehdään, niin tehdään siihen samanlainen. Voi olla, että me tehdään se kolmaskin kone vielä. Tuossa pihallahan se on, niin sekin vielä samaan syssyyn, kun jäi maalia ja tätä putkea ja lamppuja ja siinä on kaikki tarvikkeet olemme valmiina, niin tehdään se vielä, kun ei tässä nyt ihan kylväänkään pääse kuukauteen varmaan kuitenkaan tai kannata kylvää, niin tehdään se siinä samalla. Tossahan se on se kone tossa pihalla. Voi vielä tosta noin sitten, niin tehdään sitten vielä, kun ei tästä nyt tarvitse kohtaa noin muovitirit ja vanteet maalata, niin se on aika hyvä sitten sen jälkeen. Tääkin on tämmönen Suomi-kone ja tää tuli mulla vaihtokaupassa yhdessä. Suomi-kone ja 50 kulkee ja etukuormaa ja muuta. Jos tähän nyt vielä laittaa hytinjouset, niin etujouset siinä on, niin siinä on kyllä sit kaikki varusteet, mitä valmettiin herkku jo haluaa. Vai mitä Eetu? Onko se hyvä sitten? Ai onko? Mitä mieltä oot? Tuleeko sitä hyvä? Ei, se on kyllästynyt jo. Jos vaan ajaa lehmiä eikä tehdä mitään muuta. Lehmän ajaminen on paljon kivempaa. Mutta joo, semmonen projekti. No niin, katsotaan.
semmonen homma, että miten toi on nyt pimeä tuolla pihalla, niin saa tän mökin pimeäksi, niin miten tommonen valo vilkkuu näyttää pimeässä. Se näyttää aika hyvältä, niin otas nyt pääviirä päälle ja täällä on majakka päälle ja sit laitetaan valot pois, niin vähän näkee. Ideaa. Kyllä se ihan hyvältä näyttää, vilkuttaa siellä. Mutta semmonen homma tehdään seuraavaan, että opittiin nyt tai Salorannan Jerelle kiitokset on saatu kattoo, mikä JJ Customin kanssa touhuu näitä, niin tehdään sillä lailla, että kun tossa on noin yksittäiset valot, niin tehdään sillä lailla, että laitetaan niitä valoja pelkästään tohon kattomajakkaan. Ja sit laitetaan sillä lailla, että kun on parkit päällä, ne palaa koko ajan, mutta me saadaan sieltä purkkiin releen kautta siirrettyä virta sillä lailla, että ne rupee sitten vilkkuu. Että nytkin kun ne palaa, niin ne vähän hukkaa toisten vilkkumista. Mutta eli kun pistää majakan, toi kattopaneeli vilkkuu ja sitten nämä kaikki nämä äärivalot vilkkuu. Me saadaan sillä lailla se tehtyä, niin seuraava tulee sillä lailla se ruvetaan toteuttaa nyt muutenkin. Ja joku kysyi siellä jo, että voidaanko näitä myydä. Niin pistäkää vähän sähköpostia, niin hahmotellaan, että mitä te haluatte siihen. Mutta jos se tehdään tuolla, että tuossa on noin valot ja sitten se rele tuo välissä ja sitten kytketään toiseen vaan toi parkki ja toiseen toi vilkku, niin se on joku perusinta varmaan 2 tonnia verollista, 1500-2 tonnia, vähän riippuu, mun täytyy vähän sitä laskea, että paljon tuossa menee aikaa, kun me tehdään se putki vielä. Siihen menee yllättävän paljon tavaraa kuitenkin jo. Oikeastaan aikaa siihen menee kaikki eniten. Tuo putki on aika iso töille, mutta sanotaan, että varmaan joku 1700 verollista se on suunnilleen, että sillä lailla, että siihen laitetaan 2 johtoa kiinni, toinen majakan johto ja toinen toi äärivalo. Ja sitten se, että haluatte sitten kattopaneelin tonne lisäksi vai ette. Se maksaa sitten 300 lisää se kattopaneeli siihen suunnilleen. 300-400, vähän riippuu minkälaisen te haluatte, mutta voidaan tosiaan tehdä muillekin sitä, että mutta ei se on ihan mun mielestä ainakin ihan siistin näköinen, en mä tiedä. Pimeässä varsinkin, kun me tehdään aika paljon noita just jotain koulujen pihoja, päiväkoteja ja kaupungissa kadulla pyöritään lumenlastausta ja muuta, niin kyllä se pitää sillä lailla olla, että työturvallisuuden kannalta, että kun toi nytkin näette siitä, se ei paljon normaali ihmisen silmistä ole, niin ei toi kattomajakka tuo hirveästi näy, mutta nämä sivupaneelit näkyy aika hyvin. Ihmiset varoo paljon paremmin sitä sit siinä kohtaa, mutta semmonen rakennelma siitä tuli. Mut joo, ei kyllä tästä ihan maukkaan näköinen. Ja jos joku välttämättä haluaa, että ensi talvena jotain, kun meillä rupeaa loppuun nämä omat koneet ruuvaamiseen tätä tahtia, että jos joku haluaa jotain varusteluja, niin kyllä niitä varmaan joillekin muillekin voidaan tehdä varsinkin noita valoasennuksia ja semmosia muita systeemejä, niin kysykää tarjousta vaan. Sanotaan, että jos tämmönen nyt tehdään, niin että kaikki maalataan ja fiksataan ja muuta, niin sanotaan, että ei kannata olettaa, että alle 10 tonnin tulee tekoa, jos teetetään. En ole kyllä laskenut, mutta semmonen raha siihen palaa ainakin vähintään. Että semmoista nyt ei varmaan kannata kysyä, mutta just noita pienempiä fiksaasia. Mutta en mä tiedä, jos jollain on joku lempikone ja haluaa sen entisöidä, niin kysykää ihmeessä. Kaikki on mahdollista. Paitsi nyt koneurakoneella vaurastuminen, mutta kaikki muu on mahdollista.
On hokkupällyy hiekka päälle, mutta otettiin toi hiekkapuhallus käyttöön, että saadaan noin vanteet puhtaasti, niissä oli niin paljon ruostetta. Naapurissa on aina tommonen pieni pönttö ja omalla komporolla, niin ei oo mikään kauhean tehokas toi systeemi, mutta on toi parempi kuin ei mitään. Mutta kyllä siitä. Tuu Eetu pois sieltä. Eetu! Tuu pois sieltä nyt. Lentää hiekka silmiin sitä muuten. Joo, mutta kyllä tässä niinku kevät tulee muutenkin, niin Marttini rupes noita siemeniä läärään. Ruvetaan noin siemenlaitteliin. Täytyy tohon kuivuriin ajaa siemenet, kun meillä on sinivalorikkaseula siellä, niin sillä rikkaseulalla ajetaan. Ei me niitä muuten laitella, ne saadaan kyllä sillä ihan tehtyä, mutta kun meille tuosta väliputkeen kuivurista, niin täytyy ottaa kärryllä. Tai tuolla on tonne päin on putki, mutta tuolta ei ole tonne päin. Tai on meillä joskus ollut, niin ei sitä nyt viitti virittää muutaman kuorman takia. Niin täytyy ottaa tässä vähän puljata noiden viljojen kanssa, mutta se on kas kun näitä vanhoja kuivurita korjaa, niin näistä tulee just tämmösiä, että maksoi melkein yhtä paljon kuin uusi, mutta silti ei ole kauhean hyvä, mutta kyllä se siitä lähtee. Mutta joo, tosiaan kaivettiin kylvinkonekin jo esille ja se on sitten melkein seuraava projekti tuossa puljata, että se on tuossa mustan perässä valmiina sillä, että kylvetään nyt kuitenkin niin se on, mutta pesen sen tänään vielä tossa, niin rupees sit kattoo vähän kuntoon, mutta kyllä se kevät sitä vaan tulee pikkuhiljaa ja kylvät alkaa. Vasikoitakin tullut sieltä jonkun verrankin. Mä en tiedä ihan tarkkaa lukua, monta siellä on tosiaan yli 10 varmaan. Tähän tapahtui naapurissa kauhea meteli. No, kai se jotain. Mutta joo, eiköhän tää kevät tästä lähde pikkuhiljaa suttaantuu eteenpäin, että saadaan toi traktori, että tostakin meinattiin, että maalataan nyt, kun on maalia, niin maalataan noin vanteet, kun näissä on, lähtee toi maali ja nää nyt lähtee sen takia, kun tää on turvekone ollut vanha, niin toi välivanteet ollut tossa, niin ei tää nyt muuten ihan kauhean pahan näköinen, niin saadaan tähänkin väri päälle, niin, mutta se on sitten seuraava vielä projekti, kun toi on muuten ihan siisti kunnossa. Nyt se rupeaa olemaan valmis auringonpaisteessa tossa, niin on se aika paljon muutti ulkonäköä siitä, kun se ei ole semmonen maalivikainen kone enää, niin en tiedä, onko tämmöisessä ruuvaamisessa yhtään mitään järkeä, mutta en mä tiedä. Kyllähän me maatalouttakin harrastetaan, vaikka ei siinä minkään ekonomi miestä mitään järkeä ole. Silti sitä touhutaan tyytyväisenä. Tuo on ainakin siistimpi. On se ainakin helpompi myydä, jos sattuu iskee likviditeettikapeikko. Niin siitä sit. Ja kyllä mä sen voin myydäkin, jos joku sen välttämättä haluaa ostaa, että kaikki nää myynnissä on, että mut semmonen siitä nyt sit tuli kaiken kaikkiaan. Ihan siistin näköinen kyllä auringonvalossa. On ihan siistin näköinen tuo kattorauta. Jotakin voidaan kyllä tehdä ihmisille, jos joku haluaa. Käsitellään nyt tosta toisesta, kun saadaan siihen se paremmin, niin se systeemi, niin näkee minkälainen siitä tulee. Mutta tosiaan joo, tää voi olla, että tää lähtee nyt vuokralle keväällä kaverille, mutta katsotaan. Mutta kyllä tää väri on hyvä. Tää on kyllä hyvä tää väri. Mä en tiedä näkyykö se helmi ennen kuinka hyvin tohon kameraan. Vai mitä mieltä Eetu? Onko hyvä väri? Onko?
Onko? Ei se sano mitään. Joo, tää on nyt se aikaisempi kone, niin tehdään siihenkin nyt toi valorauta. Sovitellaan se nyt paikan oikeaan paikkaan tohon noin se valorauta, niin nyt tässä on vielä muutama juttu että tossa on noin vanteet, niin maalataan ne, kun mä en nyt saanut sitä yhtä hommaa menee maaliin, niin maalataan ne ja laitetaan nyt näillä noin loppuun ja mietitään sitten uusia renkaita siihen sen jälkeen. Ja sitten iso homma tässä on näissä Carraron akseleissa on täällä tämä olka-akseli, missä se taipuu tämä pyörä, niin sinne vaihtaa, sinne voidaan joutua tekee pikkukoneistusta, kun tässä on ainoa Carraro-akseli, mikä meillä on. Mutta se on niin ihan tyyppivika, että nämä yksi sanoi, että ne on tehtaalta asti jo ollut olka-akselit rikki näissä, niin se täytyy vielä vaihtaa, että toi on toi vasemman puolen, tämän puolen, niin heiluu sen verran paljon. Mutta tosiaan juu, sinne paikalle ja valot vielä, niin tulee hyvä ja noin renkaat väriin, niin se on tällä viikolla, niin sitten nämä projektit valmiita. Joo, ei piti tähän tulla vähän isommat renkaat yhden, mutta niitä ei nyt tähän hätää. Mä oon ostanut yleensä, jos on vaihdettu isompaa pyörää johonkin valmettiin, niin semmosesta ostanut yhdestä vaikka, mutta nyt ei tähän hätään tullut, kun ei noita traktoreitakaan oikein kaupaksi vissiin mene. Saati sitten, että niihin vaihdettaisiin vielä isompia pyöriä, niin mutta ei se tää vielä, niin sitten päästään varmaan keskittyä vähän enemmän maataloustöihin. Joo, täytyy aloittaa vähän pesuoperaatiokin näin 2 koneeseen, mikä on tuolla lumihommissa ollut. Niin sitäkään ei ole koko talvena pesty, niin rupeaa olemaan vähän rivon näköinen, mutta ei muuta kuin peste vaan. No niin, tuli suurimmat pestyä, ei se nyt ihan vielä hyvä vielä ole, että ei noin raspat oikein tosta meinaa lähtee, mutta ei se nyt ihan kauhean paskanenkaan ole suurimmat pois. Niin. Joku vois kyllä pesuainekauppia rupee ponssaa meille oikein kunnon pesuaineet, niin mitä semmosilla vaahdottimilla ja semmosilla se peseminen oikeesti olisi sitten. Jos joku on, niin pistää sähköpostia tai muuta, niin voisi tehdä ihan kaupallista yhteistyötä kokeilla, kun mennään tänäänkin aika paljon joudutaan peseen kyllä. No joo, ei tää nyt ollut tarkoituskaan kun pestä suurimmat pois ja pistetään tuohon heinänkylväkoneen nokkaan, että suolat pois siitä. Ja jos muutenkin katot videoa ja tuntuu siltä, että jotain kaupallista voisi tehdä, niin ottakaa vaan yhteyttä, sähköposti on tuolla biossa, niin sieltä löytyy, niin voidaan me tässä mainostellakin samalla jotain, jos haluaa. Mutta ei mitään, se on nyt pesty, huomenna täytyy pestä toi toinen, niin siitä maalataan vanteet vielä, kun se on vähän kamalas kunnossa. Joo, ei kyllä nää Riho sai puhallettua nää vanteet nytten, vaikka ei meillä ole ihan tuommoinen valovirtakompura, on se nyt vähän järeempi kuin normaali valovirtakompura, niin ei sitä ilmaa ihan liikaa tuu, mutta on nää nyt puhallettu. Vähän tarttuu maali paremmin näihin kun vetää värin päälle, niin tulee ihan hyvä näistäkin kyllä, että ei ole niinku mitään. Kun se tosiaan koitettiin vähän hioa sitä hiekkapaperilta ja noilla sitä ruosta, mutta ei se lähde, kun on vähän ruoste, niin ei se lähde kuin hiekka puhaltamalla pois, mutta noihin saa vetää sitten kohta värin päälle, niin tulee ihan hyvä kaiken kaikkiaan. Tulee ton toisen koneenkin vanteesta siistit nyt. Tuossa nyt näkee tän koneen valoraudan idea, että
laitetaan näitä pyöreitä lamppuja pelkästään. Tähän taakse nyt nää ei tuu vilkkuu, mutta tähän reunaan tulee oranssit näin, missä nyt on reikä ja ne tulee sit sillä lailla, että kun parkit palaa, niin ne palaa koko ajan ja sit kun laittaa majakan päälle, niin sit ne rupee vilkkuu. Katsotaan, saadaanko Salorannan ohjeella se toimii vai miten käy, mutta siihen tulee relejä, normaali relejä ja sit semmonen ohjauspurkki, niin jos tää tälleen toimii, niin sit tästä tulee ihan hyvä. Muutama kyseli jo vähän ostaakin tämmöstä valorautaa, että 10 voidaan tehdä, mutta me nyt koetaan tää saada tää malli nyt eka toimii, että tää toimii tää sähkö sillä lailla kun me ajatellaan, että se niinku vilkkuu, että sinne saadaan purkkiin vaan kiinni, että tulee jatkuva toi parkkivalo ja sitten toi majakalta heräte, niin on helppo kytkeä se, niin saadaan sillä lailla sähköstys tuohon valmiiksi, niin sitten näitä voi vaikka myydäkin. Et jos keräis vaikka jonkun sarjan, niin me voitais joku sarja näitä nollasarjalaisiin tai ykkössarjalaisiin tehdä. Että 4 nyt ei ole vielä varmaan mallia, mutta kyllä sekin varmaan sit syksyllä tulee 4-5-sarjaa. Mut pistäkää joku sähköpostia vaikka jos kiinnostaa, niin katsotaan, niin paljon helpompi niin tosta kun tekisi ihan 10 sarjaa vaikka kerralla. Se on kevätaika niin sanotusti, että en tiedä ensi viikon lopussa yöpakkasia, mutta villi veikkaus, että vappuna on täys touhu päällä peltohommissa. Mutta saa nähdä miten mun ennustus menee. Voi olla, että se on 3 viikkoa kylmää eikä tapahdu mitään. Mistä näistä ikinä tietää. Niin kuin meidän isä aina sanoo, että ennustaminen on vaikeaa, varsinkin tulevaisuuden. Mut hei, kaivettiin tää tuolta ladosta, kun mä laitoin tän myyntiin, niin jos joku tarvii tämmöstä lajittelijaa, kun me ollaan sillä rikkaseulolla, me saadaan sillä kyllä ihan sama tulos kuin tällä, mutta se on huomattavasti nopeampi käyttää. Tohon on pömpelitehtä, mutta sen saa kyllä tosta pois kyllä, että se on vaan niinku tohon putkeen laitettu. Kokeiltiin eilen, tää pyöriikin ja muuta, niin me pistetään nettikoneeseen myyntiin, mutta jos jotain kiinnostaa, niin pistäkää sähköpostia, niin 3200 siis alvita sen tosta saa hakea äkkiä, kun viikonloppuna tulee hakea, niin saa vielä tälle kaudelle lajiteltua jyvät. Tässä kun meilläkin se 5-60 tonnia äkkiä menee sitä kylvösiementä, niin toi on vähän hidas siihen käyttöön, niin se on vähän jäänyt meillä käyttämättä sen takia, mutta pienemmissä määrissä se on aika hyvä laite kyllä, että kyllä sillä hyvä jälki tulee, mutta se on niinku vähän meillä, kun me saadaan sillä sinivalorikkasaulalla ajettua ne samalla lailla sieltä ne pienet roskat pois, niin niin, ja muuten elevaattorilla kun pyöritään tuossa kuivurissa, niin sitten tulee ihan ok. Tuossa on muuten hei tämmönenkin vielä mulla on täällä löytö, että jos kun tarvii, niin tämäkin me kaivettiin tuosta hallista esille, niin 330. Tosta nyt näkee mallin 330 Antin kuivurin pannu, niin tosta on toi sähkömötikkä lainattu, mutta mulla on varmaan siihen tuolla. Tää on Pentonin polttimella, mutta eihän nyt kannattaa yleensä laittaa se oma poltin tai vähän erilainen poltti, se riippuu aina kun kuivurin taulu ja poltinhan on yleensä laitettu yhteen. Niin se katsoo se poltin vähän kattoo mikä laitetaan, mutta siis joku suuri yleisöhän varmaan ihmettelee miten tää toimii, mutta tostahan mä voin näyttää tosta ihan mikä on kuivuri kiinni, niin mitä tämmönen kuivuri pelaa, elikkä täällä täällä on vähän tavaraa, niin täällä näin, niin elikkä tossa on ottaa imuilman tohon, sit se puhaltaa tosta ja täällä on niinku kennoja paljon mikä lämpii tällä öljypolttimella, että se lämmitetään ja tuolta tulee semmonen varmaan 80 asteista ilmaa ja toi puhaltaa, tuossa on 17 kilowattinen puhalli. Se puhaltaa tonne
putkeen 80 astetta lämpöä siitä ja katsotaan nyt tosta. Sitten se menee tohon kuivurin kylkeen niin toho ja täällä on niinku lämpöharjoja tuolla sisällä, minkä läpi se menee. Ja sitten se tulee tuolta toiselta puolelta ylhäältä pihalle ja tuolla on viljamassa niin kuin sisällä, se kuivaa se viljamassa massan sillä lailla, että siihen tulee lämpö niin se on tuon kuivoripannun idea, mutta joo, toi 330 pannu, se on 4000. Siis alvisen saa tosta ostaa, jos tarvii, mutta se on vähän hinnoistahan saa aina, kun bisnesmies, niin pyynti on pyynti ja myynti on eri aina, että kuka hyvin osaa tingata, niin voi saada tingattua hintaa poiskin, taikka jos tinkaa huonosti, niin me laitan hintaa lisää, mutta tommoset tossa on ylimääräiset, jos tarvii joku. Mä laitan 330 nostin tossa, kun toisen kuivurin pannussa oli vähän niinku, että se ei mennä oikein lämpöjä nostaa. Se oli useamman vuoden, mä ajattelin, että se pannu on hajalla, mutta nyt lopulta me vaihdettiin, rupesi yksi O-rengas vuotaa sieltä pumpun juuresta, me vaihdettiin se O-rengas, niin se rupesikin, se oli ilmaa ottanut ilmeisesti sieltä jo aikaisemmin. Niin me vaihdettiin se O-rengas sinne, niin se rupesi pelaa sen jälkeen, niin sitten sinne rupesi lämmöt nousee sinne kuivuriin, niin se oli vähän, ettei se tarvitse vaihtaakaan, että se oli aika pieni vika loppupeleissä, mutta ei vaan ihan heti keksitty sitä, mutta ei mitään, tää lähtee tästä kevättä kohde tää homma ja toivotaan, että tulee nyt hyvä ja lämmin kesä ja kasvusto onnistuu ja niin viljelysuunnitelma on sen verran, että kauraa rupeaa olemaan varmaan suurin osa mitä viljaa kylvetään, hintataso rupeaa olemaan siinä aika hyvä, että täytyy niinku viljatavastialle nostaa hintaa, kun taas puhun ihan mitä sattuu, niin kuin yleensä aina. Niin ostaa hattua, kun ne rupes joka se nyt Latvia vai Liettua viemään luomuviljaa kauraa, niin kyllä Suomessa nousi 150 € tonni varmaan rupeaa tällä hetkellä olemaan hinnan nousu viljassa, niin se rupeaa, jos sitä se 400-500 tonniakin tulee, niin se rupeaa 150 € tonni, niin hinnan nousu niin tuntuu jo aika paljon siinä, että kyllähän toi on noin, eihän noin kukaan maksa mitään, ellei ole pakko maksaa, mutta kyllähän se vaan toi ruoan vienti pitäisi saada käyntiin vähän joka suuntaan, niin kun saataisiin parempaa hintaa vähän, kun Suomessa on melkein halvimmat maataloustuotteiden hinnat melkeinpä tällä hetkellä koko Euroopassa ja silti sen kaupassa kalleinta, niin se on vähän semmonen hassu juttu kyllä kaiken kaikkiaan se kokonaisuus. Mutta joo, katsotaan että en tiedä jos tästä kahta lajia perään rypsiä sitten johonkin vai mitä tässä tehdään, mutta katsotaan minkä tää tekee, niin mä alkaa viljelysuunnitelmia, kun joku viljamiehet, joilla on kauhean tylsää talvella, tekee jo tammikuussa viljelysuunnitelmia, mutta ei mulla ainakaan semmosia aikaa keskittyä talvella. Niin se viljelysuunnitelma tulee tässä aina keväällä vähän sen mukaan, kun rupeaa näkemään mikä keli on ja mihin tää homma rupeaa menee, että minkälainen tulee, että mitä kannattaa kylvää sit kaiken kaikkiaan. No, mutta ei kyllä tää tästä. Se on Eetullakin vauhti päällä, se aina tykkää ajaa noita sonneja tuolla. Meneeköhän se nyt? Joo, se menee tonne. Siitä on sonniakin osa. Se ei oikein ymmärrä tuo koira, että se painaa itse varmaan sen 30 kiloa ja toi sonni painaa 1000 kiloa, niin ei se ainakaan kauheasti ole itsesuojeluvaistoa tuolla koiralla. No, eiköhän se kovapäinen jurmuri kyllä kokonaisuudessaan toi koira. Mut ei mitään, katsotaan ja palataan seuraavassa videossa aiheeseen.